Hei! Tervehdys vaan sinne linjojen toiselle puolelle ja tervetuloa meidän webinaariin Työhaastattelun taito. Näin opit haastattelemaan paremmin. Tämän webinaarin aihe valikoitui siksi, että työhaastattelu on tosi tärkeä osa työnhakua ja ehkä tärkeimpiä arviointimenetelmiä, mitä me työnantajina ja rekrytoijina käytetään siinä, kun valintoja tehdään. Ja hyvän työhaastattelun pitäminen on taito siinä, missä kaikki muutkin opittavat taidot. Ja tässä webinaarissa me käydään läpi tärppejä tämän kyseisen taidon parantamiseen. Ja vähän niistä alkuun taustoitusta. Eli hauska tavata. Mun nimi on Ulla Kauppi. Mä oon yrittäjä, rekrytoija, headhunter ja sosiaalipsykologi. Ja Valiant HR:ssä me tehdään toimihenkilöiden rekrytointia ja suorahakua semmoisella hieman yli 20 vuoden kokemuksella ja yli 600 toimeksiannon kokemuksella. Ja tuotaan meidän asiakkaita myös sisäisen HR:n kiemuroissa, eli autetaan meidän asiakkaita myös tämmöisissä sisäisen HR:n kehitysprojekteissa. Ja meille on tärkeää 2 asiaa siinä, kun toimitaan. Se, että me toimitetaan tuloksia, mutta toisaalta myöskin se, että toimitaan ihmislähtöisesti. Ja nämä on semmoisia juttuja, mitä myöskin tässä webinaarissa sitten painotetaan. Että miten saadaan yhtäältä sitten parempia tuloksia työhaastattelussa, mutta varmistetaan myös se, että ehdokaskokemus on laadukas. Tähän olen listannut nyt tämmöisiä yleisiä pulmia, mitä sitten työhaastatteluissa saattaa vastaan tulla. Etenkin jos ei paljon rekrytoita tai ei paljon ole työhaastatteluita vetänyt, niin hyvin ymmärrettävää, että tämän kaltaisia voi sitten sattua. Mutta ehkä semmoinen yleisin tilanne on se, että keksitään kysymykset lennosta. Otetaan sieltä hyvät ehdokkaat jutulle ja rupatellaan heidän kanssaan sitten mukavia siinä tunteroisen verran. Mutta siinä ei ole mitään rakennetta siinä keskustelussa. Ja välttämättä ei sitten muisteta ihan olennaisia asioitakaan kysyä. Toisena on sitten se, että ehdokaskokemus jää syystä tai toisesta vaillinaiseksi. Eli ehdokas voi kokea, että tunnelma on jotenkin vääränlainen tai ehkä tullaan vahingossa kysyneeksi jotain kysymyksiä, mitä ei oikeastaan saiskaan kysyä. Syitä voi olla monenlaisia. Ja kolmantena onkin tämä, että saatetaan jutella tunnin verran ehdokkaan kanssa. Ja ehkä meillä onkin jopa runko olemassa, mutta siltikin sen jälkeen, kun keskustelu on päättynyt, niin ruvetaan miettimään, että saatiinko me nyt ihan kuitenkaan sitä olennaista tietoa selville, että kuinka henkilö menestyisi tehtävässä. Ja monesti siinä sitten voi olla lopputuloksena se, että valinnat tehdäänkin tunnepohjalta. Eli en vähättele lainkaan, siis tunteiden merkitystä toki on tärkeää, että tulee myöskin molemminpuolisesti hyvä fiilis siitä keskustelusta, mutta kuitenkin tutkimusten mukaan niin se on hyvä, että meillä on sitä dataa ja tietoa myös, mihin valinnat pohjautuu. Et ei mennä pelkästään sen tunnepohjan perusteella eteenpäin. Joo. Käydään vähän läpi sitä, että mitä työhaastattelussa yleensä halutaan selvittää, mihin työhaastattelulla siis pyritään. Tässä on ehkä tämmöisessä niin kuin haastattelurungon muodossa se, että millaisia asioita me yleensä halutaan tietää siinä, kun henkilön kanssa keskustellaan. Mutta käytännössähän kyse on ihan siitä, että selvitetään, että kohtaako intressit molemminpuolisesti. Ollaanko me sitä, mitä ehdokas on hakemassa ja onko ehdokas sitä, mitä me ollaan hakemassa. Mutta tässä on esimerkki sellaisesta haastattelurungosta, mikä on aika tyypillinen. Itse hyvin usein tämän pohjalta etenen. Eli ensin käydään läpi lyhyesti esittelyt, roolit, vastuut, ehkä myös agendaa hieman, että mitä seuraavan tunnin aikana vaikka käydään läpi. Sen jälkeen hieman lisätietoa organisaatiosta, roolista, tiimistä, sellaisia juttuja, mitä ehdokas ei ole ehkä työpaikkailmoituksesta vaikka pystynyt lukemaan. Ja sen jälkeen sitten yleensä käydään läpi, että miksi ehdokas on hakenut tehtävään. Itse erottelen nämä vielä näin, että onko jotain poistyöntäviä syitä, jos on nyt töissä, minkä takia on sitten etsimässä uusia haasteita. Ja toisaalta myös, mitkä ne vetävät tekijät tässä paikassa on, minkä takia hän on päättänyt sitten hakemuksen tähän rooliin laittaa.
Ja sen jälkeen sitten käydään hieman läpi motivaatiota. Ja tämä on siis eri asia, tai tarkoitan sillä eri asiaa tässä kuin hakumotivaatiota. Eli motivaatiolla tarkoitan sitä, että mietitään ja selvitetään, että mikä henkilöä siinä työssä motivoi. Millaiset asiat hän kokee palkitsevina. Tämä on vaikka aikaisemmassa työhistoriassa kokenut. Minkälainen työympäristö olisi hänelle tosi epämotivoiva. Niin päästään vähän kiinni siihen, että mikä olisi hänelle semmoinen sopiva työpaikka, missä voisi pidemmän aikaakin viihtyä. Ja sen jälkeen sitten siirrytäänkin tähän niin sanotusti varsinaiseen pihviin, eli käydään tarkemmin läpi osaamista, taitoja ja kokemusta, eli ihan sitä substanssipuolta. Ja toisaalta sitten näihin olennaisesti liittyy myöskin se, että vaikka tiettyjä asioita osaakin tosi hyvin, niin on myös monia eri tapoja tehdä niitä. Eli halutaan myöskin tietää sitten työskentelytavoista tarkemmin, viestintätavoista, ongelmanratkaisutyyleistä, tämän tyyppisistä asioista. Ja nämä kaksi voi oikeastaan niputtaa sitten tämmöisen termin kuin kompetenssi alle. Ja kompetenssilla siis käytännössä tarkoitetaan tämmöistä piirrettä, taitoa, osaamista, joka on ihan olennainen sen työssä menestymisen kannalta. Ja näistä mä kerron vähän lisää sitten vielä myöhemmin tämän webinaarin aikana, mutta tässä nyt vähän esimaistiaista jo siitä. Ja semmoinen lisäys vielä tähän niin kuin työhistoriaan ehkä. Itse en suosittele, että käydään ehkä välttämättä sitä työhistoriaa läpi siinä haastattelussa. Yleensä se kuitenkin löytyy tuolta CVstä aika hyvinkin. Ehkä jos siellä on jotain, mistä halutaan lisää kuulla katkoksia tai siirtymiä, niin niistä voi sitten tietenkin kysyä vielä. Mutta joo, sen jälkeen sitten tärkeää käydä vielä läpi ehkä pitkän aikajänteen uratavoitteita, jos sellaisia on. Kaikillahan ei sellaisia ole, mutta vähän semmoista kehityshaluisuutta. Haluaako vaikka edetä johonkin haastavampiin tehtäviin, kehittyä työssä, arvostaako kouluttumista, tämän tyyppisiä asioita. Niin pystytään vähän arvioimaan sitä, että mikä se sitoutuminen mahdollisesti voisi olla tässä meidän organisaatiossa tähän kyseiseen rooliin. Ja lopuksi sitten annetaan tietenkin hakijalle mahdollisuus kysyä. Vielä parempi, jos hänellä on ollut koko tämän keskustelun ajan mahdollisuus kysellä. Mutta vähintäänkin lopuksi sitten, että hän saa sitten esittää mahdolliset mieltä askarruttavat asiat vielä siinä. Ja sen jälkeen sitten tehdään vielä yhteenvetoja, käydään läpi lyhyesti, miten prosessi etenee ja millä aikajänteellä hänelle palataan. Yleisesti kannattaa suosia kysymyksissä tämmöistä avointa mallia ennemmin kuin suljettuja kysymyksiä. Esimerkiksi, että osaatko englantia, on suljettu kysymys, johon voi vastata kyllä tai ei, tai jossain määrin, mutta parempi kysymys olisi ehkä, että kerro englannin osaamisestasi, niin henkilö pystyy sitten omin sanoin vähän avaamaan sitä tarkemmin. Ja seuraavaksi sitten ehdokaskokemuksesta. Kaikki meistä on ollut työhaastatteluissa ihan varmasti uransa aikana, kuka useammin ja kuka sitten harvemmin. Ja en nyt tiedä teistä, mutta täytyy sanoa, että vaikka mäkin olen siis tuhansia työhaastatteluita itse pitänyt, ne nyt ehkä ei enää ihan muistu kaikki mieleen, mutta ne kaikki haastattelut, missä mä olen itse ollut haastateltavana, niin muistan kyllä ihan joka ainoan. Ja tämä on varmaan aika tyypillistä, että se on yleensä semmoinen jännittävä tilanne ehdokkaalle ja ne jää kyllä sitten mieleen hyvässä ja huonossa, mutta tietenkin erityisesti silloin, jos joku ei syystä tai toisesta mene ihan nappiin. Niin se on tosi tärkeää, että huolehditaan myöskin siitä, että se on ehdokkaalle hyvä kokemus, mukava kokemus ja se on myöskin työnantajabrändin kannalta äärimmäisen tärkeää. Ja tässä on nyt pari semmoista tärppiä, että millä voidaan sitten parantaa sitä ehdokaskokemusta työhaastattelussa. Lähdetään siitä, että kaikki haastattelijat tietää, mitä haastattelussa saa ja ei saa kysyä. Tämä on nyt ehkä nostettu tähän kärkeen sen takia, että tästä voi joutua ihan kohtalaisen pahoihin ongelmiinkin, joten tämä on tärkeää, että tämä on sekä rekrytoijalla että vaikka rekrytoivalla esihenkilöllä myöskin tiedossa. Mutta hyvä pitää mielessä. Kaikkea ei saa kysyä. Käydään näitäkin kohta tarkemmin läpi. Toisekseen hyvä pitää huolta siitä tunnelmasta, eli pyritään siihen, että se olisi semmoinen rento ja kiireetön ja kunnioittava se tunnelma siinä keskustelussa, että tämmöinen turha jäpittäminen tai hiillostaminen ei kyllä palvele ketään, ainakaan mun nähdäkseen, että ehdokas ei välttämättä saa mahdollisuutta kertoa parhaalla tavalla siitä omasta osaamisestaan, jos jännittää kovasti, niin voi olla, että menee ihan lukkoon. Ja sitten toisaalta, jos mietitään jotain paineensietokyvyn testaamista, niin ehkä ennen vanhaa varsinkin ollut tapana sitten laittaa tämmöisiä
kunnon tulikokeita näille ehdokkaille, kun he on haastatteluun uskaltautuneet, mutta en suosittele kyllä siihenkään, että paineensietokykyä voi testata muutenkin ja tavoite olisi kuitenkin se, että suhtaudutaan kunnioittavasti myöskin siihen ehdokkaaseen ja hänen aikaansa ja osaamiseen. Eli jos paineensietokyky kiinnostaa, niin keskustellaan siitä, ei laiteta hakijaa seisomaan päällään ja luettelemaan vaikka piindesimaaleja ulkomuistista. Mieluummin sitten keskustelun kautta. Mutta joo, tärkeää tietenkin valmistautua etukäteen, lukea CV, lukea hakemus, tehdä se kysymysrunko, tiedetään vähän mitä sitten keskustellaan ja ehkä arvioidaan vähän sitä ajankäyttöä myöskin siinä. Ja lähtökohta tosiaan keskustelulle on se, että tämä on aina kuitenkin niin kuin kahden kauppa. Toki onhan nämä sinänsä semmoisia vallankäyttötilanteita, että työnantajalla on niin kuin enemmän valtaa kuin sitten työnhakijalla tai ehdokkaalla, mutta että se olisi hyvä, että se lähtöasetelma olisi kuitenkin semmoinen, että kyseessä on tämmöinen kahden osapuolen tasaveroinen keskustelu. Ja yhtä lailla ehdokas on siellä kertomassa omasta osaamisestaan meille, myymässä sitä omaa osaamistaan meille, mutta se pätee myöskin toiseen suuntaan, että me myös myydään hänelle sitä meidän organisaatiota ja sitä kyseistä roolia. Ja sitten ihan tämmöinen käytännön vinkki myöskin, että se haastattelijan oma olotila voi yllättävän paljon vaikuttaa myöskin siihen haastattelun kulkuun, omaan arviointikykyyn ja myöskin siihen tunnelmaan, mikä sitten ehdokkaalle välittyy, että jos siellä alkaa vaikka vähän haukotuksia karkaamaan, niin kyllähän ne yleensä huomataan, niin ei kannata ottaa liian montaa haastattelua samalle päivälle, että voi oikeasti sitten keskittyä siihen ehdokkaaseen ja hänen kohtaamisensa. Tämä varmaan riippuu nyt vähän ihmisestä, että mikä nyt sitten kullekin on paljon, mutta itse sanoisin, että ehkä semmoinen 6 haastattelua on ainakin mulle maksimi, että sen yli en kovin mielellään mene, jos vaikka tunnin keskusteluita on. Mutta joo, ja tärkeää tosiaan myös antaa ehdokkaalle tietoa siitä paikasta, organisaatiosta, että se on myöskin sen takia hyvä, että hän itse voi pohtia sitä omaa sopivuuttaan siihen työhön ja organisaatioon, niin se on tärkeää sitten tämän sitoutumisen kannalta. Mennään sen jälkeen siihen, mitä laki sanoo näistä työhaastatteluista. Eli oikeastaan voisi sanoa, että saa kysyä vain semmoisia tietoja, jotka on sen työn suorittamisen kannalta tarpeellisia. Et pätevyyden, sopivuuden kannalta oleelliset asiat ja tietysti sitten sellaiset terveystiedot, mitkä on niin kuin merkityksellisiä sen osalta, että pystyykö henkilö tämmöistä työtehtävää hoitamaan. Mutta kärjistäen voisi sanoa, että kaikki muut kyselyt on kiellettyjä. Eli vain niin kuin relevantteja tietoja saa kysyä työhaastattelussa. Ja tähän mä nyt olen listannut sitten vielä vähän, että mitä ei saa kysyä perhesuhteista, seksuaalisesta suuntautuneisuudesta, iästä, puoluekannasta, etnisestä taustasta, poliittisista vakaumuksista, ammattiliittoon kuulumisesta, armeijasta tai tietyistä sotilasarvoista ei myöskään saa kysyä, ellei sitten ole kyseessä joku tietynlainen puolustusvoimien työ, jossa joku sotilasarvo on edellytys. Päihteiden käytöstä ei saa myöskään kysyä. Huumausainetestit toki voi sitten tietyin edellytyksin tehdä, mutta nekin vasta siinä vaiheessa, kun henkilö on työhön valittu. Ja se, mikä voi tulla monelle yllätyksenä, niin harrastuksista ei myöskään saa kysyä. Että ne ei niin kuin liity siihen työn tekemiseen millään tavalla, joten niistä ei sitten, vaikka tuntuisi mukavalta ehkä jotain small talkia niistä keskustella, niin ei saa kysyä. Ja semmoiset, mitkä monesti vähän ehkä niin kuin kysymyksiä herättää, niin on terveydentilaa koskevat tiedot. Niistä ei tosiaan saa kysyä, mutta tietenkin sit voi miettiä, että no, miten me sitten saadaan selville, että pystyykö henkilö vaikka jotain asiaa X tekemään, jos me ei kysytä, että no oletko terve vai et. Mutta ratkaisu tähän on juurikin se, että kerrotaan näistä vaikka fyysisistä työtehtävistä ja olosuhteista, mitä työssä tulee vastaan, ja sitten voidaan kysyä, että onko ehdokkaalla jotain terveydellisiä esteitä, että hän ei tämmöistä työtä tai työtehtävää voi suorittaa. Niin se on ihan ok ja laillista kysyä näin. Ja toinen asia sitten on tämä, mistä ei saa kysyä, niin lapsiin ja raskauteen liittyvät asiat. Onko lapsia, miten lastenhoito on järjestetty, aiotko raskautua, ynnä muuta. Ja tässä oikeastaan, jos mietitään tätä vähän tarkemmin, niin se, mikä meitä työnantajan roolissa kiinnostaa, on se, että no miten se henkilö sitten voi hoitaa ne työt, jos hänellä on siellä jotain lastenhoitovastuita. Mutta juurikin näin tämä vastaus tähän on, että miten se käytännön työ onnistuu
ei kysytä niistä lapsista mitään eikä mistään perhetilanteista, tämmöisistä asioista, koska se, mikä meitä kiinnostaa, on ihan käytännössä se, että no pystyykö ehdokas tekemään työtä vaikka 4 jälkeen, pystytkö tekemään viikonlopputöitä, yötöitä, pystytkö vaikka reissaamaan viikoksi silloin tällöin pois. Niin tällöin me saadaan ihan ne relevantit tiedot sen työn suorittamisen kannalta. Niin näin kannattaa sitten kysyä. Ja semmoinen vinkki ehkä vielä siitä, että joskushan hakijat saattaa itse kertoa näistä kielletyistä aiheista ihan hakemuksessa, CV:ssä, haastattelussakin saattaa monesti kertoa. Niin ei kannata lähteä niihin mukaan, vaan ohjataan sitten keskustelu takaisin siihen oikeille raiteille, eli niihin asioihin, jotka sitten on sen työn suorittamisen kannalta oleellisia. Mutta joo, mitäs meille sitten tutkimukset kertoo työhaastatteluista, niin tosiaan haastatteluita voi olla täysin tällaisia vapaamuotoisia, ja sitten voi olla semmoisia, joissa on niin jotain tiettyjä teemoja, muutamia kysymyksiä, mitä kysytään, eli tämmöisiä puolistrukturoituja, mutta sitten on myös ihan strukturoituja haastatteluita. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että meillä on tietty lista kysymyksistä, ja me esitetään samat kysymykset samassa järjestyksessä kaikille ehdokkaille. Eli se menee tietyn rakenteen mukaan sitten nämä keskustelut. Ja toki se voi tuntua, jos ei ole tämmöistä tottunut käyttää, niin aluksi vähän hassulta, että miten menee jotenkin jäykäksi sitten tämä haastattelutilanne siinä, kun käydään sitten näitä kysymyksiä läpi, mutta se tutkimusten valossa on niin paljon parempi ennustamaan sitä työssä menestymistä, tämä strukturoitu haastattelu, että mä oon ihan varma siitä, että myöskin teidän organisaation kohdalla niin ne hyödyt kuitenkin sitten peittoa ne haitat, mitä siinä saattaa tuntua olevan. Ja se, mikä etu tässä sitten on myöskin, niin ehdokkaita pystytään arvioimaan tasaveroisesti näitä samoja kriteereitä vasten. Tässä sitten on tärkeää juurikin tämä, mistä puhuin näistä kompetensseista, eli meillä on siellä se osaamiset, taidot, piirteet, jotka on olennaisia sen työn ja työssä menestymisen kannalta, niin niitä mietitään siis etukäteen, että pohditaan näin esimerkiksi, että mitä ihan konkreettisesti henkilön pitäisi tässä työssä tehdä, että hän menestyisi. Riippuen tietenkin, onko sitten kyseessä vaikka viestinnän tehtävä tai johtamistehtävä tai mitä se nyt sitten kulloinkin on, niin valitaan sieltä yleensä semmoinen 4-6 kompetenssia, jotka on oleellisimpia. Ehkä 4 on semmoinen tyypillisempi. Ja sitten mietitään niiden kautta, että katsotaan tarkemmin sitä ehdokkaan osaamista. Ja tässä voi tosiaan sitten käyttää tällaista STAR-menetelmää, josta kerron nyt seuraavaksi sitten lisää. Ja se perustuu siis semmoiseen ajatukseen, että kun ehdokas kertoo siitä, että miten hän on aikaisemmissa työhistoriansa tilanteissa toiminut, niin siitä voidaan sitten päätellä, että miten hän toimisi myöskin tulevaisuudessa näissä vastaavan tyyppisissä tilanteissa. Ja tosiaan muotoilemme kysymykset sitten tämän STAR-mallin mukaan, että ehdokas pystyy sitten niihin vastaamaan. Ja tosiaan ihan tämmöisiä käytännönläheisiä esimerkkejä, jotka meille sitten liittyy siihen haettavaan työhönkin jollakin tapaa. Mutta tämä tulee tosiaan tämä STAR englannin kielen sanoista. Tässä on 4 vaihetta. Eli ensin on tämä S-situation, eli tilanne. Ehdokas taustottaa vähän, että mikä se hänen käytännön esimerkkinsä tilanne on. Sen jälkeen on T, niin kuin tehtävä, task, ja ehdokas kertoo, että mikä on hänen oma roolinsa, vastuunsa ollut, mitä häneltä on odotettu siinä kyseisessä tilanteessa. Sen jälkeen on A, action, toiminta, eli ehdokas kertoo ne konkreettiset toimenpiteet, joihin hän on sitten itse ryhtynyt. Ja tämä on tietenkin se villakoiran ydin, mikä meitä eniten kiinnostaa tässä, että mitä hän ihan konkreettisesti on tehnyt. Ja voi välillä tarkentaakin sitten sitä, että mitä henkilö on itse tehnyt. Se on tärkeää, että hän kertoo siitä omasta roolista, eikä vaikka, että no me tehtiin sitä ja me tehtiin tätä tai meidän tiimi teki, vaan mitä hän on itse siinä sitten tehnyt. Ja viimeisenä on sitten R, result, tulokset. Et ehdokas sitten kuvaa, että mikä tästä kaikesta oli lopputuloksena ja mitä siitä sitten oli vaikutuksia tai oliko sitten mahdollisesti jotain, mitä opittiin tästä. Niin tosiaan tämmöisellä mallilla saa aika hyvin semmoista syvällistä, mutta käytännönläheistä tietoa. Mutta sen jälkeen sitten vähän esimerkkejä, mitä nämä STAR-kysymykset voi käytännössä olla. Jos on vaikka asiakaspalvelutaidot sellainen, mitä nähdään, että on kompetenssina kyseisessä tehtävässä, niin voidaan ihan miettiä esimerkiksi sitä, että
ehdokas kertoisi meille jostain tällaisesta tilanteesta, missä hän on joutunut ratkaisemaan vaikka haastavan asiakastilanteen. Tai kertoo tilanteesta, jossa hän onnistui ylittämään asiakkaan odotukset. Mitä henkilö teki ja miten toimia, mikä oli sitten se lopputulos. Organisointikyky, jos olisi yksi kompetenssi, niin voidaan pyytää kertoa vaikka tämmöisestä tilanteesta, jossa oli useita samanaikaisia tehtäviä, jotka piti priorisoida, että miten hän sitten toimi. Tai jos hän on jotain prosessia esimerkiksi selkeyttänyt tai parantanut, niin mitä hän teki konkreettisesti ja mitkä oli tulokset. Viestinnän suhteen kerro tilanteesta, jossa jouduit viestimään vaikean asian tiimille, asiakkaalle, miten lähestyit. Tai jouduit selkeyttämään jotain haastavaa asiaa, monimutkaista asiaa muille, miten lähestyit asiaa. Uusasiakashankinnassa myyntiroolissa kerro tilanteesta, jossa loit uuden prospektin, otit yhteyttä, miten teit sen ja mikä oli seuraus. Tai esimerkki jostain myyntimahdollisuudesta, mitä hän on konkreettisesti tehnyt. Ja vielä johtamisesta kerro esimerkki tilanteesta, jossa joudut ohjaamaan tiimiä tämmöisessä haasteellisessa tilanteessa tai joudut antaa vaikka tiimiläiselle rakentavaa palautetta jossain vaikeassa tilanteessa. Niin nämä on semmoisia hyvin käytännönläheisiä kysymyksiä ja tosiaan ehdokkaita on sitten hyvä näiden pohjalta vertaillakin keskenään. Mutta joo, hyvät kysymykset ja hyvä runko on toki sitten vain puolet siitä, mitä tarvitaan, kun mietitään, että milloin haastattelu on onnistunut. Seuraavaksi vähän tarkemmin tästä haastattelijan roolista. Eli se on myös tosi tärkeää, että me ollaan tietoisia siitä, että minkälaisia me itse ollaan työhaastattelijoina. Ja mä oon tähän listannut nyt sitten semmoisia rajoitteita, joita on ehkä niin kuin hyvä huomata ja hyvä vähän tutkiskella itsessään, että voisi taas kärjistäen sanoa, että jos ei ole niin itsetuntemusta, niin silloin on vaikea olla hyvä haastattelija, koska silloin siihen päätöksentekoon todennäköisesti vaikuttaa aika paljon kaikki muut asiat kuin ne, mitä siinä pitäisi vaikuttaa. Mutta lähdetään siitä, että on tämmöinen samankaltaisuusvinouma, eli ihmiset helposti suosii semmoisia henkilöitä, jotka jotenkin muistuttaa heitä itteensä. Mä voisin vaikka tykätä ihmisistä, jotka on puheliaita ja iloisia ja vaikka opiskellut sosiaalipsykologiaa, jos en olisi tästä samankaltaisuusvinoumasta tietoinen. Seuraava on sitten ekstroversiobias, ja tämä on ehkä vähän kiistanalainenkin, että kuinka paljon tätä tapahtuu, mutta monesti voi käydä myöskin niin, että haastattelutilanne itsessään on sellainen, että se voi suosia tämmöisiä supliikkeja, sujuvasti puhuvia henkilöitä, vaikka itsessään ne työn ydintehtävät ei mitenkään edellyttäisi semmoista supliikkiutta. Mutta siitä on hyvä olla tietoinen, että onko oikeasti se ekstroversio tai semmoinen sosiaalinen esiintyminen se, mitä tehtävässä haetaan. Sitten voi olla ensivaikutelman ylikorostuminen, eli niin sanotut halo-efektit tai horns-efektit, sarvet. Ja tällä tarkoitetaan sitä, että se ensivaikutelma voi värittää sitä koko arviointia ja haastattelutilannetta, vaikka silläkään ei olisi mitään tekemistä työn osaamisen kanssa. Tämä on se perinteinen luja kädenpuristus ja silmiin katsominen, ja siitä sitten päätelläänkin jo, että minkälainen ehdokas on. Eli ei kauhean pätevää. Stereotypiat tietenkin, näistä on hyvä olla kaikkien tietoinen, jos itsellä jotain tämän tyyppisiä on. Ja useimmitenhan meillä varmasti kaikille jotain vinoomia on siinä omassa ajattelussa. Että oli sitten ikä tai sukupuoli tai jotain urakatkoksia, koulutusinstituutioita, mitä ikinä, niin ne voi sitten vaikuttaa. Että tulkitaankin niitä hakijan piirteitä jonkun ryhmän kautta eikä sen yksilön ominaisuuksien kautta. Ja status- ja merittiharhalla on vähän samasta kysymys, mutta ehkä niin kuin toiseen suuntaan, että voidaan ajatella, että tämmöiset niin kuin tunnetut työnantajat tai jotkut tosi korkealle ränkätyt yliopistot vaikka kertoisi siitä hakijan osaamisesta jotain, vaikka tätä osaamista ei varsinaisesti olisi hänessä mitenkään testattukaan. Ajatellaan vaikka, että jos henkilö on käynyt Aalto-yliopiston, niin hänen täytyy olla tosi hyvä tyyppi ja tosi osaava, mutta ei se välttämättä tietenkään näin mene. Sitten voi olla vähän ironisesti tietenkin tämmöinenkin tilanne, että tulee tämmöinen itsekorostusvinouma sen haastattelijan osalta, että ajatellaan, että no, minä olen tosi intuitiivisesti hyvä tulkitsemaan ihmisiä ja olen niin kuin hyvä ihmistuntija, niin intuitio ei yleensä ole kauhean hyvä työkalu siinä, kun ihmisiä arvioidaan. Ja sitten on tämmöinen vahvistusharha, eli jos me nähdään siellä joku tietty väittämä vaikka jossain CV:ssä, joka me tulkitaan tietyllä tavalla, niin me pyritäänkin sitten sen valossa etsimään vain semmoista todistusaineistoa, joka vahvistaa sitä meidän ennakko-odotusta, eikä kumoa sitä.
tästä on myöskin hyvä olla tietoinen. Ja sitten on tämmöinen miellyttävyysvinooma. Tämä voisi ehkä tiivistää, että on tämmöinen klassinen hyvä tyyppi, rekrytointivinooma kyseessä. Eli ajatellaan, koska henkilön kanssa on tosi kiva jutella ja meillä on oikein hyvä bulgia siinä haastattelussa, niin hän on sitten varmasti se paras ehdokas, mutta sitten voi olla, että hänellä ei välttämättä olekaan niitä muita kompetensseja, mitä tehtävän hoitamiseen tarvitaan. Sitten liiallinen painoarvo kulttuurimätsille. Aina ei ole järkevää palkata sellaista henkilöä, joka on ihan samanlainen kuin kaikki ne muutkin työntekijät, mitä on. Että ehkä voi miettiä siinäkin välillä, että onko jotain kulttuuripanosta, mitä haetaan, että mitä uutta hakija voisi tuoda työyhteisöön. Ja viimeisenä on sitten fyysiset ja ympäristötekijät. Tästä sanoinkin, että esimerkiksi väsymys voi vaikuttaa siihen, että ei jaksa enää itse haastattelijana keskittyä niin paljon ja ehdokas vaikuttaa huonommalta. Ja samaten, jos on vaikka edeltävä hakija ollut tosi hyvä, meillä on ollut tosi hyvä haastattelu, niin siinä voi olla kontrastivaikutus sitten sellainen, että seuraava haastattelu ja ehdokas vaikuttaakin sitten huonommalta, mutta kyseessä onkin siinä siitä, että se on vaan se kontrasti tähän edeltävään haastatteluun. Mutta näitä on hyvä ihan miettiä kyllä jokaisen haastattelun lopuksikin, että oikein tutkailla itseään, tunnistaako mitään näistä, että onko jotain asioita, mitkä voisi siihen minun arvosteluun ja arviointiin vaikuttaa muuta kuin niitä ihan haastattelussa kysyttyjä asioita ja kompetensseihin pohjautuvia asioita. Mutta joo, aika tiivistä settiä meillä on tässä ollut. Toivottavasti on jotain lamppuja syttynyt ehkä pään yläpuolella. Yhteenvetona vielä, että mitä ollaan tässä nyt käyty viimeisten 20 vähän päälle minuutin aikana. Eli käytiin aluksi läpi tämä haastattelurunko ja se, että mitä haastattelulla halutaan ylipäätään saavuttaa rekrytoinnissa. Sen jälkeen muutamat asiat ehdokaskokemuksesta ja sen huolehtimisesta. Sitten lainsäädäntöä, kiellettyjä kysymyksiä, kiellettyjä teemoja, minkä jälkeen sitten käytiin läpi näitä, mikä on strukturoitu haastattelu, mitkä hyödyt siitä on, ja sitten näihin kompetensseihin tämä STAR-menetelmä ja esimerkit. Ja lopuksi sitten vielä nämä haastattelijan omat rajoitteet. No. Loppuun ehkä vielä haluaisin kertoa siitä, että meillä on seuraava webinaari tulossa huhtikuun loppupuolella, keskiviikkona 29. huhtikuuta kello 8.30. Ja siinä sukelletaan sitten tarkemmin siihen, että miten referenssejä voi hyödyntää rekrytoinnissa. Niitä aika paljon käytetään kuitenkin ihan edelleenkin, mutta mitä arvoa suosittelut tuovat rekrytointiin? Mitä asioita siinä kannattaa kysyä siinä suosittelussa? Milloin suositteluita ei kannata käyttää? Ja miten sitten näitä vastauksia tulisi tulkita suhteessa näihin kaikkiin muihin arviointimenetelmiin, mitä rekryssä on käytössä. Mutta tervetuloa linjoille sinnekin. Ja kiitokset omalta osaltani tästä aamukahvihetkestä. Me laitetaan tosiaan tallenne tästä webinaarista tulemaan kaikille ilmoittautuneille. Ja tosiaan, mikäli haluatte tarkemmin jutella siitä, että miten teidän organisaation rekryprosesseja tai ihan vaikka siis organisaation rekrytointiosaamista voisi parantaa, niin jutellaan ihmeessä lisää. Että voit varailla maksutonta konsultaatiota minun tai Jasmiinan kalenterista ja katsotaan yhdessä sitten, miten voidaan auttaa. Ja myöskin meillä on näitä webinaareja nyt ajatus tässä pitää ihan säännöllisin väliaiheen, niin mielellään kuullaan kyllä myöskin sitten teidän ajatuksia. Palautetta otetaan vastaan ja myöskin, että jos on jotain aiheita, mitkä olisi ihan erityisen kiinnostavia, mistä voitaisiin tämmöisiä puolen tunnin aamukahvisessioita pitää, niin laittakaa ihmeessä viestiä. Olisi tosi kiva kuulla teidän ajatuksia ja ideoita, niin pyritään niitä sitten mahdollisuuksien mukaan myöskin toteuttamaan. Mutta hei, toivottavasti nähdään tosiaan huhtikuussa sitten seuraavassa webinaarissa taas linjoilla. Minä toivottelen omalta osaltani teille kaikille oikein mukavaa päivän jatkoa ja kuullaan taas. Moikka!